Minkälaiset asetelmat on Argentiina Belgia? No sekin on tosi tasainen, että Argentiina on, se on nyt taas enemmän niin kuin ehkä Saksan vastakohta, että siellä on niin kuin yksilöt, jotka niin kuin jyllää. Et Messi on, niin kuin, ehkä Argentiina on vähän liikaa ollut Messin varassa. Et tota, et toivotaan, että heidän niin kuin joukkuepelaaminenkin parantuu, että sit se on kyllä tosi vahva joukkue, mutta liikaa on ollut kyllä yksilöitä varassa tällä hetkellä. Mitäs Belgiaa odoteltiin, että se on aika monetkin heitti, että se voi olla kisojen suurin musta hevonen. Mites näet sä vielä, onko heillä rahkeita tuosta parista mennä jatkoon? No on ilman muuta, että tota, vaikka oli vaikea peli tuossa noin nyt viimeksi tota, se Jenkkeen vastaan oli, niin tota, mutta he on jatkossa ja nyt on taas uusi mahis Argentiinaa vastaan, niin ei varmaan tuu lähteä nöyristelemään ja heilläkin on niinku yksilöt, joka pystyy ratkaisemaan niitä pelejä ja joukkoina mä näen, että se on ehkä paremmin uomissaan kuin Argentiina, niin siinä on ehkä heidän se, millä he pystyvät Argentiinaa horjuttaa. Että tosi mielenkiintoisia ottelupareja, toi on kanssa yksi niistä, että tota, ihan mielenkiintoinen katsotaan, mitä tulee. Miten kusessa Argentiinaan, kun Messille tulee se paskapäivä? No kyllähän se on, niin kuin mä oon sanonut, niin 4 peliä ja 4 kertaa man of the match, niin kyllä se niin kuin aika lailla on hänen varassaan, että niinku pelaaminen on, Messin pelaaminen on vähän hauska, kun se niinku näyttää, että se ei niinku 10-15 minuuttia ole siellä kentällä ollenkaan, sitten yksi pyrähdys ja se on maali, tai paha tilanne. Että toivotaan, että Di Maria parantaa ja muutkin Lavetsit ja kumppanit Higuainit parantaa, että se on niinku, ei ole niin paljon sen Messin varassa, mutta kyllä se tuntuu olevan ihan sama kuin Barcelona, että jos Messi ei pelaa hyvin, niin sitten on vaikeaa.